oikein hyvää huomenta ja myös SFS:n puolesta. Lämpimästi tervetuloa tähän verkkolaskutusstandardisointia koskevaan aamupäivätilaisuuteen. On ilo todeta, että aihe kiinnostaa ja täällä TEMin tiloissa liittyy tähänkin tässä sali täysin. Tämähän on tavallaan, voi sanoa sitä myös sadonkorjuu aamupäivä siinä mielessä, että kolmivuotinen verkkolaskutusstandardisoinnin, jos sanoitte ensivaiheen työ, on nyt saatu valmiiksi ja tänään on päivän aikana niin tietysti on tarkoitus keskustella ja arvioida ja esittää näkemyksiä siitä, että kuinka tätä työtä hyödynnetään ja mikä sen standardisoinnin ja standardisoinnin tarvitaan olevan standardisoinnin suoraan. Ihan lyhyesti liikkeelle ylipäätään standardisoinnin viitekehyksestä, en mene syvällisesti siihen uskon, että täällä on joukossa monia näitä tunteita viitekehyksiä, mutta joukossa on varmasti myös siitä, että tämä viitekehys ei ole aivan. Jos ihan muutama sana SFS:stä, mehän ollaan kansallinen standardisoinnisjärjestö, joka edustaa myös Suomea niin kansainvälisesti kuin eurooppalaisestikin siten, että SFS on sekä kansainvälisen standardisointijärjestön ison jäsen sekä eurooppalaisen standardisointijärjestön SEDin jäsen. Tämä tarkoittaa tietysti sitä, että kaikki suomalaiset tai tekin, jotka olette jo osallistuneet näiden standardien laadintaan, niin olette suunnineet sitten SFS:n valtakirjalla ja SFS:n mandaatilla täällä SEDissä tapahtuvassa työssä. Ja kansallisena standardisointijärjestönä myös SFS:n keskeinen tehtävä on vahvistaa Suomessa kaikki kansalliset SFS-standardit, oikein alkuperäiset, jotka Suomessa laadittiin standardit, eurooppalainen standardi tai kansainvälinen standardi, niin tällä sitten jäsenyysoikeudella ja korporaatio-oikeuksilla SFS on myös Suomessa sen taho, joka yksinoikeudella sitten näitä SFS-standardia myös sitten rahoitamme pääosin oman toimintamme SFS-järjestelmään. Sen verran vielä meidän jäsenistöstä. SFS on voinut sanoa, että organisaatio siten, että meillä on yhteensä 28 jäsentä, keskeisenä myös Suomen valtio siten, että kaikki ministeriöt ovat SFS:n jäseniä ja on valo show. Nopeet mitään, vaikka hämärääkin hyvin paremmin näkyvissä vaan. Ja ehkä todettiin tästä ministeriöiden jäsenyydestä, niin sekin, että tänään ollaan täällä TEMin tiloissa, niin tarkoittaa sitä, että tässä standardisoinnin viitekehyksessä TEMillä on sitten valtion näkökulmasta standardisointia koordinoida roolia. Ja jäsenistöstä sen verran muutama sana, niin tässä nähdään, niin todella organisaation keskeisen teollisuushenkilön aivan järjestetty ovat tässä jäseniä ja tässä meillä ei ole yksi jäseniä keittiöhenkilöä. Muutama sana myös kansallisesta järjestelmästä. Meillä on Suomessa niin kuin hajautettu standardisoinnin järjestelmä, mikä tarkoittaa sitä, että SFS on delegoitu kahdella eri sillä sopimuksella suuren osan eri toimialojen standardisoinnista näistä toimialoista vastaan. Sen lisäksi myös sitten, kun joudutaan poikin, niin myös SFS itse toimii toimialayhteisön roolissa tietyllä osa-alueella ja esimerkiksi sitä IT-alan standardisointi on yksi tällainen, että sitä me ei olla edellä ulospäin, vaan mahdollistamme sen itse. Tämä verkkolaskutusteema siinä tässä istutaan, että kuuluu tähän tavallaan. Se ehkä tästä viitekehyksestä lyhyesti, ei ehkä siitä ei sen enempää. Muutama sana vielä standardin asemasta ja standardisoinnista ylipäätään on hyvä muistaa, että pitkän länsimaisen perinteen mukaisesti standardit ovat vapaaehtoisia asioita. Se perustuu, se käytetään hyötynäkökulmaan siten, että tavallaan käyttäjät, standardeja käyttäessään saavat sitä hyötyä.
Mitä me kuitenkin mietitään, että tämä on niin kuin se peruskuva, sitten on tehty myös poikkeuksia ja tulee sitten tämä näkökulma, että tällä voi osaltaan myös monissa tapauksissa lainsäädännön jatkeena ole kuitenkin pääsääntöisesti myös silloin vapaaehtoisia. Ja on myös tiettyjä tapauksia, joissa viranomaismääräyksiin voidaan edellyttää standardia noudattavaksi. Tässä on niin sellainen käytäntö, että tässä on aina hyvä olla varovainen, että jolloin standardin käyttö asetetaan pakolliseksi viranomaisen puolesta, koska silloin ollaan helposti sellaisessa keskustelussa, että näin standardin käyttö osaksi lainsäädäntöä. Ja meidän metsätön oma kartta, mitä aina suositellaan tämän tyyppisissä valmistelutilanteissa suuren varovaisuuden. Sitten se ehkä se viitekeys, missä me ollaan tänään, että verkkolaskutustandardin osalla, niin tämä eurooppalainen kytkentä, eli tavallaan tämä jo vanha New Approach-periaate, mitä on menestyksellisesti noudatettu jo 30 vuotta, niin tavallaan se, että komissiolla on ollut toimivaltaa antaa standardisointiin liittyviä mandaatteja, niin tämän päivän standardisointiasetuksen mukaisesti niin sanottuja standardisointipyyntöjä eurooppalaisille standardisointijärjestöille siten, että nämä standardit tukevat sitten eurooppalaista toimintaa. Ja nyt tämän päivän teemahan liittyy myös tähän, että tähän verkkolaskutukseen liittyen, niin komissio antoi vuonna 2014 standardisointipyynnön ja laatia tätä verkkolaskutusta koskeva eurooppalainen standardi ja siihen liittyen muut standardisointiasetelmat. Taustasta sen verran nyt tässä todettiin, että kolmivuotinen työ on nyt sitten takana. Vuonna 2014 todellakin komissio antoi tämän toimeksiannoksi ja millä perusteella ne taustallahan oli tämä sähköisen laskutuksen. Siinä vaiheessa, kun tämä työ käynnistyi senissä, niin Suomessa tämä organisoitiin sitten siten, niin mä tässä viittasin, että tässä kesässä me emme delegoineet tätä talon ulkopuolelle, vaan sitten perustiina tämä oli olemassa olevan seurantaryhmä 218 finanssiala, jonka sitten vastuulle annettiin tämän verkkolaskutusstandardisoinnin seuranta ja kansallinen vaikuttaminen ja osallistuminen sitten tähän eurooppalaiseen työhön. Ja edes teollisuusryhmästä 218 myös voi pitää finanssialasta tiedoksi, että muun muassa tämä standardisarja ISO 2022 on sitten myös tämän merkittävän standardisarjan. Sen verran voin myös sanoa tässä yhteydessä kaikille teille, että näitä standardisoinnin keskeisiä periaatteita on avoimuus, läpinäkyvyys, konsensusperusteisuus, mikä tarkoittaa sitä, että kaikilla sidosryhmillä on halutessaan oikeus liittyä näihin kansallisiin seurantaryhmiin ja sitä kautta myös saada tietoa taito vaikuttamaan. Olkoonkin, että se aina ei tarkoita oikeus maksuttomuutta, että näillä seurantaryhmillä voi olla sitten maksuja, ja nämä on ehkä seurantaryhmän kohtaisia. Esimerkiksi tässä 218 tapauksessa niin finanssialan keskustelulla on tietysti ollut merkittävä rooli tässä rahoituksen järjestämisessä. Sitten jos mennään vielä tuonne kansallisiin tavoitteisiin, että miten silloin vuonna 2014, kun tämä standardisointi käynnistyi, kuinka tätä asiaa silloin ajateltiin ja minkälaisia tavoitteita asetettiin. Ja ehkä keskeisenä kirjauksena, kun löytyy pöytäkirjoista, että nykyiset investoinnit pysyisivät toteuttamiskelpoisina, automaatiot mahdollistuisivat ja myös alkupoikkeuksien koulutus toivotaan saatavaksi mukaan. Ja tällaisella tavoitteella, kun asiaa tarkastellaan, niin on intressitahoja, tietysti on pankit ja operaattorit ja tietenkin tämä asia koskee myös valtiokonttoria, verottajia, ja laajempi kiinnostuksen yhteistyötä. Kuinka sitten tämä asia sitten eteni tässä, niin todettiin kolmen vuoden työn tuloksena tämä SSCN 1961-1 on vahvistettu ja julkaistu, ja se on myös selailun kappale tuolla kahvihuoneessa. Tämä sarjahan liittyy sitten myös muita osia. Siellä on edelleen valmistellakin viisi julkaisua. Mä en tarkkaan muista monta kursaa tässä
plenty of space, maybe some black oil. Ehkä todeten sen, että seurantavuonna 2018 toimesta niin Suomessa ollaan kiitettävän aktiivisesti osallistuttu tämän standardisarjan valmisteluun ja neljän edustajan kuuluun. Sitten vielä tämän aamupäivän tavoitteet, jos kiteyttäisin, niin tietenkin näin, niin tässä on mainittu, niin tämän kyseisen uuden eurooppalaisen verkkoasuntokannan esittely. Arviointi, muutaman puheenvuoron toimesta sitten ministeriön ja valtiokonttorin puheenvuorossa kuullaan, että kuinka nähdään tämän uuden tämän käyttöönoton merkitys. Ja todetaan myös sekin, että yksi kuulista Tapio Turunen on myös aktiivisen mukana ja kertoo myös järjestelmään. Tämän aamupäivän jälkeen, niin kuin tässä tuli mainittua, iltapäivätilaisuutena ja sitten komissio näkee tätä asiaa ja komissio auttamassa alan toimimaan. Puheenjohtaja, näillä saatesanoilla on ilo avata tämä aamupäivätilaisuus. Voi kiinnittää aamupäivää. Kiitos Antti.